Terve vaan täältä Hyvinkään sykkeestä. Tänään tutustumme juomaan Pyynikin unikorni virvoitusjuoma. Tää pisti silmään vanhana ponifanittajana. Valintani on luonnollisesti Fluttershy, mutta koska tämä on Sarvis Unicorn vadelman makuinen juoma, niin me lähdetään heti korkkaamaan hajua ja makua. Toivotaan, että päästään tämän myötä sitten ponimaiseen tunnelmaan. Sitten tuoksu. Okei, tää on aika vatukkainen. Mä toivon vähän sokerisempaa elämystä vanhana sokerijuoppona, että tää on varmasti sitten jo paikallaan. Katsotaan, päästäänkö tässä ehkä semmoiseen vanhaan kunnon hämähäkkilimpparitunnelmaan. Okei. Tää on heti paljon sokerisempi tapaus kuin mitä oli se aikaisempi jäätee. Se oli heti vähän semmoinen laimeempi ja täten varmasti terveellisempi juoma, joten ehkä sokerisemman virvoitusjuoman ja vähän räikeämmän ponietiketin ystäville tämä voi olla kesässä. Kerran kesässä tämä meille suotakoon, joten sanoisin tämän semmoisena välttämättömänä paheena karkeasti arvioiden 4/5 tietyllä varauksella, koska kyseessä on makea juoma ja olen kyllästänyt itseni sokerilla, joten makean viholliset varokoot. Tätä ponia ei kaikille suositella. Kiitos, viettäkää hyvää kesää ja näihin ponimaisiin tunnelmiin. Täältä tähän.